Tämä on Synnytyspodcast with a twist. Tervetuloa tämän päivän Nautintopodcast-jakson pariin. Hello everybody. Täällä on sun kanssa studiossa Marina ja Pinja. Ja tänään me keskustellaan seksuaalisuudesta odotusaikana. Millaista se on nyt ollut kolmannessa odotuksessa? Onko se ollut yhtä nautinnollista ja hekumallista kuin mitä me aina jaksetaan täällä hehkuttaa. Ja myös vähän puhutaan siitä, että miten me ollaan valmistauduttu synnytykseen meidän lasten kanssa ja puhuttu ylipäänsä synnyttämisestä ja seksuaalisuudesta meidän 3- ja 5-vuotiaiden kanssa. Mistä ne vauvat tulee? Mistä ne vauvat tulee? Ja eli siis seksuaalikasvatuksesta, seksuaalisuudesta, vähän synnyttämisestä ja näistä teemoista. Näistä teemoista. Ja itse asiassa mun 3-vuotiaalla onkin, Pinja, sulle kysymys. Kerro. Heti tähän alkuun. Noniin. Me ollaan paljon tämän vuoden aikana puhuttu vauvoista, synnyttämisestä, mistä lapset tulee tämmöisen erään lastenkirjan avulla. Ja nyt sitten toissa iltana lasten kanssa keskusteltiin ja sitten mun 3-vuotias kysyi, että mitä tapahtuu siittiöille, mitä tapahtuu niille siittiöille, joista ei tule sitä vauvaa. Ja sitten mä hetken siinä pohdin ja sitten mä olin silleen, että no itse asiassa, että mä en ole ihan varma. Sitten mun 5-vuotias oli silleen, että voitko hakea puhelimen ja katsoa. Ja sitten mä olin silleen, että nyt mä en enää jaksa tässä vaiheessa, että mennään nukkumaan. Ja sitten meidän 3-vuotias oli silleen, voitko sä huomenna kysyä Pinjalta tätä asiaa? Niin Pinja, mitä tapahtuu siittiöille, jotka eivät yhdy munasolun kanssa? No sitten ne kuolee. Niiden elämä lakkaa. Koska ne elää siellä, eikö ne elä siellä pippelipussissa? Mikä se nimi on? Kivespussissa. Pippelipussissa on ne siittiöt elää tyytyväisenä, hyvä lämpötila heille. Joo. Tai sitten pakastettuna, eli frozen. Oikeasti mä varmaan vastaisin. Siis, että jos mä en osaisi vastata, niin mä varmaan sanoisin, että hei, äiti selvittää tämän, että mä kerron teille huomenna. Että se on musta ihan hyvä, että jos ei lapsille osaa vastata, niin voi aina ottaa niinku pausen ja sanoa, että mä palaan tähän huomenna. Sitten vähän googletella tai kysyä joltain viisaalta vaimolta, naiselta, tietäjältä, että hei, miten sä muuten teit tämän asian? Ja sitten vastata sille lapselle. Todennäköisesti se lapsihan ei muista enää sitä kysymystä seuraavana päivänä. Ei niin. Mä tarkistin tämän, tai mun lähteet on niinkin vahvat kuin ChatGPT, mutta äsken tuossa katsoin vielä, mitä ChatGPT niin kuin virallisesti vastaa, niin se vastasi, että jos siittiöt on siellä kivespussissa, niin sitten ne ihan vaan imeytyy kehoon, ja sitten jos ne on tullut emättimeen, niin sitten se kaveri, joka on päässyt niin kuin munasolunkaan treffeille, niin se jatkaa matkaa ja sitten muut niin hajoaa sinne. Eli kuolee. Joo. Hyvä minä. Hyvin. Kyllä on hyvä opetus ollut seksuaalikasvatuksessa lapsuudessa. Niin. Mut joo, toi on hauska. Lapsilta tulee aika autenttisia kysymyksiä. Me ollaan aikuisina. Meillä on totta kai vastuu, siis kasvatuksellinen vastuu on suuri, mutta miten mulla on semmoinen mielikuva, että on semmoinen kaikki mikä liittyy jotenkin seksuaalisuuteen, synnyttämiseen, seksiin, niin sitten ne ei olekaan perheessä niin itsestään selviä. Että se on vähän kuin, miten se sanotaan, elefantti olohuoneessa. Niin, no miten te vaikka sit keskustelette teillä kotona? Tai keskusteletteko te vai onko se teilläkin elefantti olohuoneessa? Siis kyllä me keskustellaan. Mä en siis tiedä vaan, että miten paljon mä voin jakaa, koska me ollaan jotenkin niin. Siis musta tuntuu, että mun lapsuuden perhe on ollut siis semmoinen jotenkin, jos mä niinku menen hetkeksi sinne, niin mun lapsuuden perheessä jopa mun ihanat rakkaat ystävät vieläkin muistelee, kuinka mun äiti on sellaisissa pikkutangoissa siivannut meillä. Ja silloin Ysärillä käytettiin sellaisia tangoja, jotka nousi tänne niin kuin lantioluun päälle. Siis oikein semmoiset. Ysäritangat. Ja mä muistan, me tultiin himaan ja jotenkin se meidän koti vaan niin kuin hehku sellaista seksuaalisuutta ja semmoista. Ja sitten kun äiti oli niin siivoushullu, niin se oli niin kuin yleinen näky. Niin jotenkin kun mä oon nähnyt niin semmoista ihanaa ja feminiinistä pukeutumista ihan lapsesta asti, niin sit mä oon niin sitä kautta itse pystynyt ilmentämään vaatteiden ja ihan vaan oman olemisen, koska se seksuaalienergiahan on periaatteessa olemista. Sehän vaan niin kuin on. Että ei se ole mikään silleen laita ne tangat, vaan se, niin kuin, se on meissä ja ihan vaan joku
että sen ei tarvitse olla flirttikään, vaan se voi olla joku ihan vaan semmoinen, se niinku, miten mä nyt sanoisin, että mun mielestä ihmisistä huomaa, jos se on saanut orgasmin. Että siinä on semmoinen niinku tietynlainen energia. Glow. The orgasm glow. niin jotenkin kun se meidän vanhemmat on ollut siis hyvin tämmöisiä avoimia. Siis ei nyt silleen, että ne on ihan niinku hippeinä hillunut alasti, mutta ei ne nyt hirveästi ole pukeutunutkaan. Et musta tuntuu, että me ollaan vaan saatu jotenkin itse silleen pukeutua siinä vaiheessa, kun on soveliasta. Tai siis, että siinä vaiheessa, kun menee kouluun tai tälleen, niin totta kai puetaan päälle. Mutta ei ole ollut niinku silleen pakko. Tai silleen, että mua ei ole niinku määritelty pukeutumaan millään lailla. Saat se kiinni? Niin, että sä oot saanut mennä myös alasti kouluun. No siis ei. Varmaan. Joo. Siis tässä nyt mulla tulikin ihan tämmöinen, että okei sä kysyit, että miten meillä on tehty, mutta mulla on siis pakko jakaa, koska tämähän nyt liittyy silleen niin kuin seksuaalikasvatukseen. Mutta mä muistan, kun mulla alkoi menkat ja sitten mä menin kouluun ja ne oli niin kuin silleen tyyli mun toiset menkat, että mä en niin kuin ihan vielä tiennyt, että kuinka usein niitä menkkoja niin kuin tulee. Ja sitten mulla oli semmoiset ihan sikakivat farkut, semmoiset Mikke Mäkin matalavyötäröiset farkut. Sitten näkyi vähän napaa ja sitten oli joku toppi. Ja sitten mä tajusin vaan, että mulla on mennyt kaikki veret niin kuin läpi niihin farkkuihin. Ja sitten mä menin sinne kouluvessaan peseen niitä jollain saippualla. Ja se oli ihan kauhea. Tästä mulla oli koko päivä ne märät housut, mutta siltikin se oli parempi kuin ne menkkaveriset. Niin tommonen mulla yhtäkkiä tuli tässä mieleen. Että miten tollaisessa tilanteessa voisi jotenkin, että mitä se siellä koulusta, vaan kenen puoleen mä kääntyisin. Silleen anteeksi, mulla ei housuja. Niin, toi on kyllä paha, koska koulussa ei ole mitään niitä lokeroitakaan, että sulla on vaan se naulakko. On siellä. Onko siellä lokerot? On, meillä ainakin oli. Meillä oli yläasteella, mutta meillä ei ala-asteella mun mielestä ollut kuin pulpetti. Ei kun niin, ala-asteella on muuten, joo, siellä ala-asteella on semmoiset käytävät. Nyt kun mä oon käynyt siellä koulussa, siellä on semmoiset käytävät, mihin sä niinku ripustat. Niin. Mutta ne on semmoiset avoimet. Joo. Mutta toki siinä nyt voi olla jotain vaihtovaatteita. Mutta eihän menkat nyt olla ala-asteella. Mulla alkoi ala-asteella menkat. Mä googlaan. Kun mun mielestä menkat voi alkaa niinku 5, 6, 7 ja mä olin siinä niinku 5 tai 6, kun mulla on alkanut menkat. Kuukautiset alkaa tavallisesti 10-16 vuoden välissä ja keskimäärin 13-vuotiaana. Joo. Ja mun on pakko googlata ala-aste, ikä. Siis mä en tiedä yhtään. Peruskoulussa on vuosiluokan 1-9. Sen mä ehkä tiesin. Ja se on tarkoitettu 7-16-vuotiaiden ikäluokalle. Onko se niinku 1, 2, 3? 1-9 on peruskoulu. Eli siis mitkä ne ala-asteen luokat on? 1-6. Ai se on ala-astetta? Joo. Ja sitten, eli sä meet ala-asteelle minkä ikäisenä? No sä oot 6 tai 7, vähän riippuu milloin sun synttärit. Ja sä lopetat? Sen niin kuin about 12-vuotiaan, sitten siirryt about 13-vuotiaan yläasteelle. Niin, eli se on varmaan just siinä taitteessa, jos keskimääräisesti menkat alkaa 13,3 ikävuoden kohdalla. Niin. Mä olin kyllä yläasteella. Joo, no mä oon ollut ala-asteella ja mä olin varmaan sit 6, kun mulla on alkanut. Koulussako sullakin alkoi? Koulussako sullakin alkoi? Mä en itse asiassa muista sitä The Momentumia. Etkö? En, mutta mä muistan, että mä oon niinku ollut koulun vessassa ja sit aina vaihtanut sitä suojaa. Siis se oli jotenkin, mä muistan kun ne niinku alkoi. Silloin mä en ehkä osannut niitä niin niinku kunnioittaa kuin tänä päivänä. Nykyään se on semmoinen Niagaran putous, josta saat vaan silleen embrace the blood. Niin. Eiks niin? Niin. Mut silloin mä olin jotenkin silleen, että tää veri. Et ei veri ole mua koskaan niinku ällöttänyt, mutta ehkä mä nyt mietin tätä vaan niinku pimpillisten puolesta, että miten niitä sitten, miten niinku omaa pimpillistä lastaan. Mä en tiedä, mitä sanamuotoa mä nyt käyttäisin tässä, mutta että miten hänelle sitten opettaa menkoista. No kun meille on kuitenkin nytkin läsnä, kun mä mietin vaikka sitä, että mulle ei lapsuudessa siis puhuttu menkoista juuri mitään. Kyllähän mä tiesin, että mun äidillä on terveyssiteitä, mutta hän ei niinku sanallistanut kuukautisia tai että mullakin ne jossain vaiheessa alkaa. Ja sitten totta kai koulusta oli tullut tieto niin kuin terveystiedon opintunnilta ja sitten mulla alkoi ne kuukautiset, mutta mä koin sitä menkkahäpeetä. Että siinä oli jotenkin se häpeä vahvasti mukana. Ja sitten nyt tälleen aikuisiällä, koska se liittyy varmasti paljon siihen omaan syklisyyteen ja kuitenkin mäkin olen seurannut kiertoa jo silleen lähemmäs kohta varmaan. No en 10 vuotta ihan, mutta silleen, että oikeasti kauan ja olen tietoinen siitä omasta kierrosta. Ja mä näen, että se on osa sitä omaa terveyttä ja hyvinvointia. 100%. Niin sitten se, että kyllä vaikka kun mä mietin mun lapsia, niin
mä oon miettinyt, miten mulla on voinut edes jäädä huomaamatta, että mun äidillä on ikinä ollut kuukautiset, koska meilläkin lapset tulee aina mun mukaan kaikkialle. Kyllähän ne on mun mukana niin kuin vessassakin ja kyllä ne on nähnyt vaikka sen, että mä vaihdan tiedätkö jotain kuukuppia tai kuukautissientä pesen siinä lavuaarissa ja sitten ne on silleen, äiti, miksi sulta tulee verta? Ja sitten mä oon ollut silleen, että no, että ne on niin kuin kuukautiset ja sitten ennen kuin mä raskauduin, niin kyllä ne oli, siis jopa he oli varmaan tietoisempia siitä, että milloin mulla on kuukautiset, kun he oli silleen, että tuleeko sulla taas verta? Sitten mä olin silleen, että no ei nyt tuu, mutta niin että se on ollut meillä tälleen keskustelussa ja sitten hekin on niin kuin tietoisia, että heillä niin kuin sit joskus alkaa, mutta joo, mä oon vaan kummastellut silleen, että miten multa meni kaikki noin niin kuin tiedätkö, ohi, kun mä oon ollut lapsi. Niin, mä en tiedä, miten ne on Ysärillä tehnyt niiden tangojen kanssa. Se on varmaan ollut tamponien kultakausi. Niin onko silloin, niin totta. Milloinkohan tamponit on tullut? Jo vuodesta 1895. Haluatko, että mä googlaan tämänkin? 1800. Ennen kuin Suomi tiedätkö, itsenäistyi, niin tampakset oli Mä kerron sulle. Muinaiset egyptiläiset käyttivät papyrusta tamponin tapa. Roomalaiset puolestaan villaa. Nykyaikaisen puuvillaisen tamponin kehitti yhdysvaltalainen lääkäri Earl Haas. Mä epäilen, että hän on mies. Onko Earl Haas mies? Naisille olisi onko se näille pippeli? Naisille olisi kelvan. Tiedätkö, naisille olisi osteopaatti. Osteopaattinen lääkärillä ja applikaattorilla varustetun tamponin keksiä. Niin tietenkin siinä on se mekanismi. Jota markkinoitiin nimellä Tampax. Kuuntele. Nykyaikaisen puuvillaisen tamponin kehitti lääkäri Earl Haas, ja siis osteopaatti. Vuonna 1929 havaittuaan, miten hankalaksi naiset kokivat kuukautissuona käyttämänsä rätit, kuten hän niitä kutsui. Hyvä Earl. Hyvä Earl. Good job. Joo. Mutta siis joo, eli tamponeita meillä on kyllä ollut paljon. Tai siis, että niitä mä oon nähnyt. Ja jos mä mietin niin kuin tähän päivään, jos tullaan niin kuin tuolta 1900-luvulta tähän hetkeen, niin mä oon jotenkin tietoisempi ihan vaan siitä, että mitä mä haluan laittaa mun pilluun ylipäätänsä. Ja se tamponi on mun mielestä ajatuksena todella oksettava. Niin on, ja sitten samaan aikaan myös niin kuin mä oon huomannut, että jossain vaiheessa mä käytin kuukuppia, ja sen myötä mä aloin niin kuin itse tykkäämään mun omista menkoista, koska sitten se havainnollisti tosi paljon, että paljon sitä verta oikeasti tulee. Ja paljon sitä pitää tyhjentää. Että se oli musta niinku tosi kiva, semmoinen konkreettinen. Oletko sä kunnossa? Mä olen itkeä sen meikin täällä. Niin mä mietin, että onko mulla ihan, tiedätkö? Ei, ole kaunis. Joo. Niin sitten, mutta sitten nykyään musta tuntuu, että sekin on aika semmoinen, niinku, kun se on kuitenkin aika semmoinen niinku tymäkkä materiaali, niin sitten sekin tuntuu tuolla sisällä. Niin sitten mä oon niinku tavallaan ihastunut niihin kuukautissieniin, mutta totta kai sitäkin miettii sitten, että saako niitä tarpeeksi puhtaaksi? Earl ei varmaan tiennyt, että niitä mahtuu myös 2 peräkkäin. Oletko sä kokeillut? Vahingossa. Ai. Siis mulla kävi kerran silleen, että mä olin niinku kännissä unohtanut ottaa tamponin pois ja sitten mä olin harrastanut seksiä sen tamponin kaa. Ja sitten loppupeleissä niitä tamponeja oli niinku monta siellä, koska se naru oli mennyt niin syvälle. Ja sitten viikkoja myöhemmin mulla tuli vieläkin semmoista tiputtelua siitä tamponista, joka oli sieltä, että sä syvällä. Ja mä voin sanoa se haju, kun sä vedät sellaisen. 2 viikkoa muhineen tamponin. Toi on kyllä aika HC. Mutta siis sitten mä varasin siis ajan gynekologille ja mä menin tutkimaan, että siellä mitään tulehduksia eikä mitä, mä olin aivan järkyttynyt. Joo. Mutta toi on hyvä. Ja varmaan tiedätkö nuorella ihmisellä on vielä niin silleen puhtaat paikat, että haisupimppikin pelastettiin. Mutta siis mä muistan, että mä varasin sen ajan ja mä menin tonne Espoon sairaalaan ja siellä oli joku tämmöinen opiskelijaryhmä, ne kysyi multa, tai ne hirveästi edes kysynyt. Tää on ollut, tiedätkö, joku mallu. Oliko se joku opiskelijaryhmäkin kattamassa? Joo, tämän tamponi-episodin jälkeen ja mun koko kohtu ja kaikki ultrattiin. Ja koska mä en ollut käynyt kertoa tätä, että se tamponi oli muhinut siellä, niin mä olin sanonut, että siellä on joku
hävetti. Kun mua hävetti niin paljon. Mä olisin vaan, että ne tutkii. Niin sitten ne tutki sitä pattia. Mitä ei oikeasti ollut. Aivan. Mutta siis mä sain jo hyvin nuorena paljon dataa mun pimpistä. Aivan. Ja kohdusta ja niistä kaikista. Ja ne opiskelijat, se oli silleen, että mä olin siinä pedillä vähän missä synnytetään, Joo. tutkimassa tätä tamponin jälkeistä pattia. Ja sitten ne opiskelijat oli mun vierelle. Sitten mun pimppi oli varmaan 5 eri monitorilla. Ai jaa, niin että sä näit ihan, että miltä se näyttää. Ja toi on tehty mulle siis myös aikuisiellä, mutta tää oli tämän episodin lopputulemana. No miltä susta tuntui itse asiassa ton ikäisenä nähdä oma niin kuin, pimppiä, kauhtoja ja kaikki, että miltä se näytti? No hyvältä, koska ne selitti sitten, kun ne selitti sille opiskelijoille, niin vähän kuin itsekin ollut oppitunnilla. Täällä on tää ja tässä on nämä limakalvot ja nämä on ihan normaalit ja silleen. Plus mä sain tosi nuoren dataa siitä, että se on niinku terve se limakalvo ja että siellä ei ole mitään semmoista niinku vakavaa. Ja sitten kun se kuukautistoiminta tavallaan tasottu pian, niin sittenhän jossain vaiheessa mä tukin sen niillä keltarahashormoneilla ja näin. Mutta sitten kun on itsekin ollut sen vajaa 8-9 vuotta nyt täysin lääkkeettömästi seurannut kiertoa ja se on palautunut, niin se on ihanaa huomata. Se on siis todella nautinnollista. Ja kyllä mä niinku toivon, että omille lapsille mä pystyn jakaa näitä kokemuksia ja sitä kautta nimenomaan, että jos ei muuta, niin huumorin kautta, että äidille kävi näin, että jos niinku haluat tiedätkö, pitää pimppisi puhtaana ja ylipäätänsä ne kaikki seksikokemukset ja on se sitten niinku sitä omaa kehon tutkistelua tai toisen ihmisen kanssa sit myöhemmin, mutta että ne pysyy mahdollisimman puhtaina ja just hygieenisinä ja sitten jos puhutaan seksitaudeista näin, niin se on myös senkin puolesta niinku tosi tärkeä, niin tavallaan sit mulla ainakin jakaa omakohtaisesti paljon, että älä ainakaan tee näin. Että jos ei muuten, ne varmaan muistaa sen tuplatamponitarinan. Just niin, ja varmaan myös tommosen kautta niin kuin se, että avoimesti myös jakaa niitä kokemuksia ja tarinoita, niin edesauttaa sitä, että he uskaltaa sitten tulla ja avoimemmin myös kertoa niistä omista jutuistaan. Koska yllättävän paljon liittyy niin kuin häpeätä vielä tollekin alueelle. Että vaikka mekin ollaan lasten kanssa paljon puhuttu synnyttämisestä, jo ennen kuin mä raskauduin niin kuin oman työn puolesta. Ja me ollaan siis Synnytyskodan eli Pinjan kanssa tuotettu vuonna 2023 Vitun voimakorttipakka, joka on tämmöinen voimakorttipakka odotukseen, synnytykseen, postpartum-aikaan ja vanhemmuuteen. Niin siellä on Pinjan ottamia hienoja valokuvia odottajista, synnytyskuvia sekä sitten sieltä postpartum-ajalta kuvia, niin ne on ollut meillä siinä arjessa sellainen tietynlainen työkalu, että lapset aina välillä ne löytää jostain ja tykkää katsoa kuvia ja sitten sen pohjalta ollaan saatu herätettyä hyvää keskustelua synnyttämisestä ja näin. Mutta siltikin, vaikka mä koen, että meillä puhutaan paljon synnyttämisestä ja kotisynnyttämisestä ja meidän 3-vuotias on ollut silleen, että äiti, että mä haluan sit synnyttää isona kotona ja mä oon ollut silleen, että joo, niin kuin, että saat synnyttää ja näin. Niin eilen illalla meidän 5-vuotias sanoi, että mutta mä en äiti ehkä haluaisi, että sä oot mukana siellä synnytyksessä, että se olisi vähän noloa. Ja sitten mä olin silleen, että okei, joo, että ei mun ole pakko olla siellä mukana, että sä saat ihan itse valita, että ketä siellä on mukana. Ja sitten mä olin silleen, että saaks mä kysyä, että miksi se olisi noloa? Niin sitten hän oli silleen, että mä en tiedä, että sä saat kyllä auttaa mua sitten vauvan kanssa, mutta se olisi noloa, jos sä olisit siellä synnytyksessä mukana. Niin se on tosi jännä, että mistä ne mielikuvat ja mistä se häpeä tulee. Niinpä. Todella kiinnostavaa. Että onko se yhteiskunnallinen keskustelu ja kuitenkin se kuvasto niin, tiedätkö, semmoista vaikuttavaa ja jotenkin niin voimakasta, että jopa minun lapseni niin kuin kokee. Eivät välty siltä. Niin. Niinpä. Ja meidän kanssa tämä vanhempi oli just silleen, että kyllä äiti toivon, että se vauva on tyttö. Että sitten hänellä on se kohtu ja hän voi synnyttää oman vauvan. Että jos hänellä ei ole kohtua, niin sitten hän ei saa lisää vauvoja, kun minä haluan lisää vauvoja tähän perheeseen. Ihanaa. Mikä loppukaneetti. Mutta ihanaa, mutta siis kyllähän ne hänenkin kautta tulisi. Niin toki, mutta hän on ymmärtänyt, että hän ei voi kantaa niitä vauvoja ja se on hänelle pettymys. Voi rakas. Niinpä. Niin. Joo. No miten te olette, vaikka jos mennään nyt synnyttämiseen, ootteko te puhunut lasten kanssa nyt tulevasta synnytyksestä tai miten te olette valmistautunut?
Joo, siis me ollaan puhuttu, mutta me ei olla vielä siinä pisteessä, että me oltaisiin katsottu esimerkiksi mitään synnytysvideoita. Että niitä on niin kuin, ne totta kai mun työn puolesta näkee jonkun verran kuvastoa synnyttämisestä ja synnytyksistä. Ja osaa niin kuin nimetä erilaisia osia ja tietää, mikä on istukka ja miten se on kiinni ja mikä se niin kuin tarkoitus on. Ja ylipäätänsä sitten tavallaan ihmisen fysiologiasta se tietää kyllä paljon. Mutta sitten tavallaan, kun mä teen sitä työkseni, enkä mä nyt sano, että mun lapset on nähnyt kaikkia mun asiakkaiden synnytyskuvia, mutta kyllähän he näkee mun työtä meillä kotona. Jos mä editoin, niin he saattaa kysyä sille, äiti, onko tuo se synnytys, missä sinä olit? Ja mä oon silleen, kyllä se on se synnytys, niin kuin tämän tyyppisesti. Että he näkee, ja totta kai mä jaan, ja mä haluan nimenomaan sen takia jakaa niitä synnytyskuvia. Ja mulla on ollut ihania asiakkaitakin, että mä oon saanut sit luvan jakaa, ja he on niin kuin, tavallaan yhdessä me muutetaan nimenomaan sitä synnytyskuvastoa ja sitä, miten meidän tulevat, tai lapset ja tulevat lapset ja kaikki vanhat ja uudet linjat, niin näkee synnyttämisen. Niin sehän on nimenomaan tuolla kuvastolla, mitä me tässä hetkessä tehdään, koska sieltä 90-luvulta tai ajalta ennen on se kuvasto on niin erilaista ja siellä on tapahtunut erilaisia asioita. Huonojakin, niin siinä menee hetki, että saadaan ne uskomukset ja muut käännettyä. Mutta joo, meidän lapset ei ole nyt siis vielä katsonut synnytysvideoita. Me ollaan puhuttu siitä, että me tullaan katsomaan. Että ne on vaan miettinyt ylipäätänsä sitä, että miksi siellä sairaalassa niin sit synnytetään. Ja sitten mä oon yrittänyt avata niitä syitä, että miksi toinen heistä on syntynyt sairaalalle, miksi toinen kotona. Ja että mikä se meidän valinta on nyt ja mitä siellä on taustalla. Vähän tämän tyyppisesti, mutta ei meillä ole ollut mitään semmoista viikoittaista videohetkeä, vaan enemmän me ollaan oltu silleen, että no me katsotaan niitä kyllä, mutta kun ne muutenkin on siinä synnytyksessä jotenkin arkisesti läsnä, niin ei ole semmoista tarvetta, että nyt mä laitan se sitten telkkarista, tiedätkö, sen synnytysvideon. Jonkun verran mä tiedänkin teidän synnytysvalmistautumisesta, siis lasten kanssa, mutta onko siihen tullut jotain muita väreitä kuin tämä kirjallisuus? Kirjallisuus. No joo, kaikki on siis lähtenyt tästä kirjasta, joka on varmasti manifestoinut meille tämän vauvankin. No ei, tämä oli vitsi. Mutta ollaan niin kuin sanotaan, että viimeisen vuoden aikana hyvin paljon puhuttu nimenomaan tämän kirjan pohjalta. Tämä on siis tämmöinen lastenkirja, missä puhutaan siitä, että miten lapset tulee ja siinä on erilaisia perheitä ja perhemuotoja ja malleja ja sitten se on ollut hyvä mun mielestä herättämään sitä keskustelua, koska sitten lastenkirjallisuutta on yllättävän vähän. Et mun täytyy sanoa, että niinku paras kuvasta tähän mennessä on ihan meidän oma tuotettu Vitunvoima-korttipakka. Samaa mieltä. Meidän lähikirjastossa ei ollut yhtäkään tuotetta. Niin. Mä kävin kysyä erityisesti lapset, nuoret, taaperot, kaikki ne. Se katsoi jokaisen kategorian ja mä pyysin vielä ranskaksi ja suomeksi ja englanniksi, niin ei mitään. Joo. Niin kuin saisi ollakin paljon enemmän sitä kuvastoa, mutta kyllähän niin kuin lapset on todella kiinnostuneet, ihan jos mä mietin sitä, että miten mun keho on muuttunut odotusaikana, niin kyllä me siis, jos ei päivittäin, niin kyllä useamman kerran viikossa puhutaan niin kuin ihan siitä, että miten vauva kehittyy. Just paljon lapset on kommentoinut mun kehoa ja sitä, että niin kuin tissit on kauniit ja ihanat ja sitten meidän 3-vuotias oli just silleen, että kun äiti että nyt kun sulla on vauva sisällä, niin sun ääni kuulostaa ihan erilaiselta. Ja sitten on ollut silleen, että sun pimppi on isompi. Ja tiedätkö silleen, että he niinku huomioi. Ja se ei ole mitään semmoista, tiedätkö niinku arvottavaa, vaan että he vaan niinku jotenkin silleen huomioi sitä, mitä tapahtuu. Mutta sitten on tullut niitä vaiheita, että totta kai me ollaan käyty se keskustelu, että just lapsilla ei tule ole sama isä. Ja sitten he on niinku kysynyt just siitä, että miten niin kuin lapset saa alkunsa, että miten se sitten menee, kun tässäkin lastenkirjassa niin, puhutaan niin kuin siitä, että tulee siittiöt ja munasolu, että ne yhdistyy, että isiltä tulee se siittiö ja sitten se yhtyy äidin munasolun kanssa ja sitten, että vauvat syntyy pimpistä ja näin, niin sitten me ollaan käyty vaikka keskustelu mun 5-vuotiaan kanssa, jos hän oli silleen, mutta miten se siittiö niin kuin miten se tulee siltä isältä sinne niin kuin pimppiin? Ja sitten mä olin silleen, että se tulee sieltä isän pippelistä sinne pimppiin. Ja tässä kirjassa siis puhutaan isästä ja äidistä ja pimpistä ja pippelistä, siksi mä käytän nyt tätä kieltä tässä. Ja sitten he oli silleen ihan, tai kun me käytiin tämä keskustelu, oli silleen, what? Siis
onko, mä en nyt sit sano lasten isän nimeä tässä, mutta onko hänen pippeli ollut sun pimpissä? Ja sit mä oon silleen, että joo, on. Ja sit silleen, what? Että oikeesti? Ja sit mä olin silleen, että joo, kyllä. Ja sit mä mietin silleen, että onko tää soveliasta, mutta he niinku itse myös hyvin paljon niinku vei sitä keskustelua eteenpäin. Ja sit he oli vaan silleen, joo, okei. Ja sitten tästä on niinku lähtenyt se, että nyt he tietää, että miten se vauva on saanut alkunsa. Ja sitten synnytyksestä me ollaan puhuttu ja valmistauduttiin yhden kerran silleen, että meillä oli just kätilö käymässä kotona. Että heillä oli niinku se mahdollisuus, että he saa sitten kätilön kanssa keskustella synnytyksestä. No sillä hetkellä heillä nyt ei ollut ihan hirveästi synnytykseen liittyvää kysyttävää. Että enemmän se oli vaan niinku kiva tapahtuma. Mutta kyllä he oottaisi tosi paljon, että he saisi olla vaikka mukana niinku synnytyksessä. Mä oon puhunut vielä, tuossa oli niin monta juttua, mutta mä kommentoin eka tuohon, että mä oon just puhunut sitä, että sit se pippeli niinku kovettuu ja nousee. Niin, no toi on ja sitten se hyvä. valmistautuu siihen. Ja sitten, että mun pimppi sit saattaa turvota ja sitten ehkä sieltä tulee erilaista limaa. Ja sitten ne valmistautuu niinku siihen tämmöinen niinku konkreettinen, koska sit kun on pippeli ja se kuitenkin on aamuisin niinku pystyssä, niin se on silleen, kyllähän ne kysyy, että miksi se on niin. Siis silleen. Niin siis, jos se on siinä, niin mitä, koska? Se on niinku fysiologista, se on normaalia. Tätä tapahtuu etenkin niinku aamuisin, että sit kun se hormonitoiminta on eri tasolla. Että sitten se siitä pikkuhiljaa laskee, kun käy pissalla. Ja niin kuin lapsillakin vai? Juu. Mutta tämä varmaan johtuu myös siitä, että kun itsellä ei ole lasta, jolla on pippelillä varustettua lasta. Jolla on pippelipussi. Pippelipoika. Ei vielä, mutta se vissiin tulee sitten jossain vaiheessa sieltä. Okei. Mä oon ymmärtänyt, koska mä en ole sitä nähnyt, että mä luulen, että sieltä tulee siis jossain vaiheessa ne kassit. Joo, koska kyllähän se sanallistaminen, miten lasten kanssa vaikka puhuu niin kuin seksistä tai näistä asioista, niin se tulee siitä, että miten se siinä omassa arjessa jotenkin on. Mutta selkeästi en mä osaa tollaisia ajatella, kun en mä oon nähnyt. Mutta sepä se, että sitten ne tulee siitä arjesta itsessään ja sitten niitä selitetään niin kuin sitä myöden, kun ne tulee ilmi. Et ei noita oikein osaa ennakoida itsekään, enhän mä tiedä. Ja ylipäätänsä kun vauva syntyi, niin enhän mä tiennyt, mitä mä niin kuin pesen. Siis silleen, että siinähän tulee esimerkiksi pimpissä on semmoista niin kuin sitä valkoista, sitä töhnää. Tai niin, ettei sitä saa ottaa pois, vaan se suojaa ja näin päin pois. Tai että sitten pippelissä ei saa vetää sitä niin kuin jotenkin taakse ja pestä sitä hurjana. Ja siis sillä lailla, että eihän noita vaan voi tietää, niin ei tietenkään meillä tarvitse olla vastauksia. Mutta sen sijaan, että me niin kuin pelättäisiin sitä, että me nyt selitetään väärin, niin sitten voi ottaa pausen ja olla silleen, okei, että mä palaan tähän nyt vaikka huomenna ja sitten mä vastaan sulle. Tai sitten voi olla silleen, että näin se nyt on. Siis silleen, että jos sulla on nyt varma vastaus, niin sanot sen vaan. Että ei kai se nyt, kyllä se sitten palaa se lapsi siihen, jos se kyseenalaistaa sitä asiaa. Niinpä, mutta ihanan kiinnostuneita noinkin nuoret lapset on ja musta se on varsin hauskaa keskustella niistä asioista. Ja varsinkaan, koska ei mun lapsuudessa mulle ole niin paljon puhuttu, niin sitten se on ihana jotenkin huomata, miten innokkaita, kiinnostuneita ja sitten kun noista vielä saa tosi hauskoja hyviä keskusteluita aikaiseksi, niin sitten on vaan silleen, joo, että tämä on siistiä. Musta se on tosi kiva osa vanhemmuutta ja ollut myös tosi kiva osa vaikka nyt valmistautua tähän synnytykseen, kun lapset on ihan eri lailla messissä kuin silloin viimeksi, kun on valmistautunut 2-vuotiaankaan, niin sehän on vaan, tietsä, kulkenut perässä, kun ei se osannut vielä kysyä mitään. Niin, eikä se tajua oikein mistään mitään, siis silleen. Niin. Mutta sama meilläkin lapset oli kyllä mukana, jos me ei tätä synnytystä, että ne on tavannut niinku kätilön ja ne osaa niinku kertoa, että mitä kätilö tekee ja ne myös niinku sille kätilölle kertoo, että tämän se istukko tekee sitten niinku näin. Joo. Niin kuin, että tiesitkö. Ja sitten mä oon ollut vähän silleen, että no onko ne nyt päiväkodissa sitten kertonut näitä juttuja, tiedätkö, kun niillä on sitä tietoa kuitenkin aika paljon. Niin. Mutta ilmeisesti on puhunut mun uhkeista rinnoista, jotka kasvaa. Kun mä sitten kysyin, että onko se kertonut tästä vauvasta, niin ei. Mutta mun rinnat on ollut keskustelun aiheena. Ja tämä on mun mielestä jännä, koska lapset huomaa, ja me, niinku rinnat on meilläkin niinku sellainen päivittäinen jopa puheenaihe. Kyllä. Niin sitten mä mietin, että jos lapsetkin huomaa rintojen kasvun näin selkeästi, ja he kommentoivat sitä kuitenkin näin selkeästi, niin minkä ihmeen takia aikuiset ihmiset ei sanallakaan kommentoi? Totta kai mä ymmärrän, että on kehorauha. Ei, anteeksi, sun rinnat on suurentuneet. Niin, mutta eikö voisi sanoa, että vitsi sä näytät jotenkin hyvältä, että sun keho selkeästi niin kuin valmistautuu. Ihanat muodot, tai tiedätkö, varsinkin lähimmissä ihmissuhteissa ja kumppanuussuhteissakin. Musta se olisi ihanaa, kun joku, tai siis mä oon toki saanutkin sitä, mutta se on musta tärkeää. Niin, on. Sitä, että tulisi paljon enemmän. Et mun mielestä yllättävän piilossa me pidetään raskaana olevat ihan vaan sillä, että me ei niinku kommentoida mitään.
Tai Niin. sitten me kommentoidaan sitä, että no voi, onko sulla ollut hirveästi vaivoja tai Joo. miten Totta, kärsimyksestä käsin kyllä kommentoidaan, mutta sitten Kyllä. niistä kehon positiivisista muutoksista. Mutta voiko se olla, kun mä mietin just yksi päivä, että voiko mä sanoa niinku yhdelle ihmiselle, että vitsi toi treeni on niinku tehnyt hyvää ja toi juoksu, että huomaa, että sä oot niinku käynyt treenaamassa tai näin. Kun mä tajusin, että mähän niinku kommentoin siinä hänen niinku laihtumistaan, niin sitten en mä vaan niinku kommentoinut mitään. Koska mä ajattelin, että enhän mä voi kommentoida toisen laihtumista, kun eihän mä tiedä, onko se siitä juoksusta. Kun hän ei ollut niin läheltä. Niin, Tiedätkö, että mä en voi niinku olla silleen, että näytätpä hyvältä. Että mitä jos hänellä onkin joku, tiedätkö, sairaus tai joku syy, miksi se paino on tippunut, mikä ei millään lailla liity siihen juoksuharrastukseen. Niin toi on kyllä kiinnostavaa, mutta mä oon myös kokenut omalla kohdalla, että musta se on ollut hassua nyt, kun on tässä odotusaikaan totta kai muodot muuttunut ja sitten vaatteet muuttunut, mutta sitten mä oon myös tosi paljon ihmetellyt ihan ääneen sitä, että vitsi, että se keho on vaan niin crazy, että miten se voi muuttua ja kasvaa niin paljon odotusaikana. Niin mä oon saanut paljon kommenttia siitä, että mutta sä olitkin kyllä viime kesään tosi niin kuin hoikassa kunnossa. Ja sitten mä oon silleen, että miksi ihmiset ei kommentoi silloin? Että hei, onko kaikki hyvin? Siis mun mielestä se voisi kysyä läheisenä niin päin. Että hei, että miten sä voit myös. Että jos se olisi niinku, mä ajattelisin sen niinku huolen kautta. Ai mä oon taas ymmärtänyt, että se on ollut ihan positiivista. Niin, okei. Siis myös jopa se, että on ollut hoikaskunnossa. Mä en ole kokenut, että mä olisin ollut vaikka... Mutta ehkä tässä on jotkut ihanteet. Koska musta tuntuu, että meidän taas sukupolven, siis niinku mun vaikka mummin, niin sillä oli aina joku tarve niinku rakkaudella hänelle. Niin kommentoida sitä laihtumista ja ruokailua. Että ehkä tämä kehoruokasuhde on vaan aiheena. Tämä koko kehorauha sellainen, että mä olisin tämän kanssa aika varuillani. Että todella läheisissä suhteissa meidänkin ystävät on sanonut, että miksi sä et sanonut, että mä olisin ottanut ton kehuna, mutta sitä ei voi oikeasti tietää. Niin, mutta sillä lailla, että voihan sitä aina kehua ihmistä just silleen, että vau, että näytätpä sä hyvältä tai vitsi sä jotenkin, tiedät sä hehkut tässä. Niin, mutta ei siinä hetkessä voi sanoa, että oletpa sä pienikokoinen. Tai niinku, ymmärrät sä? Että sitten ehkä se niinku huolenpidon kautta voisi kysyä, että hei, miten sä voit ja... Tiedätkö, ootko sä saanut levättyä, nukuttua, syötyä, että näyttää siltä, että sulla on, en mä tiedä voiko sanoa edes kasvot kaventunut, että niin kuin mitä voi oikeasti sanoa. Niin, no, mutta sitten toisaalta, jos se on niinku huoli, niin totta kai. Niin. Mutta kyllähän ihmiset muuttuu paljon myös ihan vaikka sen niinku verran, tiedätkö, että miten vaikka treenaa. Niinpä. Että kyllä mä ainakin huomaan itsestäni, että sit kun on niitä niinku aikakausia, että mä vaikka treenaan enemmän, niin kyllä se vaikuttaa ihan siis tosi paljon vaatekokoihin ja kaikkea. Kyllä. Mutta että tavallaan, että eihän sitä kommenttia tuu ikinä silloinkaan. Mutta niin, sitten tavallaan odotusaikana, kun että tavallaan, että jos itse alkaa puhua siitä, että hei mun muodot on muuttunut, niin sit yhtäkkiä löytyykin ihan hirveästi mielipiteitä. Mutta niin, se on totta. Mutta se onkin varmaan niin, että se pitää aloittaa se keskustelu ensiksi itse siitä omasta kehostaan, koska tässä huomaa myös niinku eron eri kulttuureissa, että sitten meidän toisessa niinku eskarissa eri kulttuurista, niin he oli hyvin silleen, että me ollaan mietitty, että oletko sinä raskaana. Mutta suomalaisessa päiväkodissa, niin se, siis mun mahahan on ollut niinku täällä, niin ei sano mitään. Niin. Ja mä sanoinkin heille, että mä kysyin, että tiesittekö te, että meille tulee vauva? Ja sitten oli silleen, että ei, mutta kyllähän se hienosti näkyy tai jotain. Mutta he ei voi sitä kysyä. Ei he voi kysyä multa, tuleeko mulle vauva. Niin. Vaikka mä olisin kuinka grandelicious. Niin sitä ei, niinku, ei se ole hyväksyttävää. Mutta jossain vaiheessa ylittyy se momentum, että voi vaan sanoa, että hei onneksi olkoon, että milloin on laskettu aika. Siis joillain ihmisillä, ei kaikilla. Niin, mutta joillain endometrioosikin tekee sen oikeasti. Okay. Että se turvottaa niin paljon sitä niinku suolistoa ja mahaa, että se näyttää silloin siltä, että olisi raskaan. Et silleen tämä on kehorauhan mielenkiintoinen puhe. Ehkä me palataan tähän vielä. Ehkä me palataan tähän vielä. Mutta ehkä silleen klousauksena siihen, tai ei tarvitse olla klousaus, vaan toteamuksena, vaan niin kuin lasten osallistamiseen, niin kuin siihen synnytykseen valmistautumiseen. Se on musta tosi tärkeää. Ja se ei poista sitä, etteikö sit synnytyksen korvilla tai synnytyksen aikana, että heidän niin kuin läsnäolonsa siinä olisi jotenkin pakollista. Että vaikka he olisi kuinka valmistautuneita, niin he saa kuitenkin, heillä on se oikeus omaan kehoon ja heitä ei niin kuin kukaan pakota tilanteisiin, missä he ei halua olla. Ja mä näen synnytyksen niin, että heille pitää kotisynnytyksessä olla joku, joka heistä vastaa. Jos heillä tulee sellainen epämukava tunne, että he haluaa pois, niin he pääsee pois. Joo, tossa mä oon samaa mieltä, että kyllä se, aina täytyy olla joku selväjärkinen, joka on vaan ja ainoastaan lapsia varten. Ja koska ne äänet voi olla myös semmoisia, mitkä pelästyttää, että jos on
niin kuin mä oon puhunut aiemmin, niin me käytetään paljon ääntä, että mä en usko, että se ääni on se, eikä ojemmassa synnytyksessä. Meidän esikoinen esimerkiksi herännyt siihen, kun mä huusin tunnin putkeen apua, niin en niin kuin pelkää sitä äänenkäyttöä, mutta ne äänethän on hyvin seksuaalisia ja eläimellisiä, ja jos tavallaan niitä ääniä on peitetty tai häpeilty tai siinä kehossa tai jossain on jotain vielä lukkoja suhteessa sit siihen niin kuin omiin lapsiin, niin nehän voi niin kuin hidastaakin sitä synnytyksen kulkua, että se on sekä sille synnyttäjälle että niille lapsille parempi. Että joko se otetaan niin kuin selkeästi siinä raskausaikana niin, että niille tehdään se B-suunnitelma tai sitten vaan hyväksytään, jos on tarpeen hyväksyä, että ne on siellä. Ja sitten se valmistautuminen menee sen mukaan, jos ei ole mahdollisuutta jostain syystä tukiverkolle. Kyllä. Mutta joka tapauksessa synnyttää sitten kotona tai sairaalassa, niin mun mielestä lapset on ihan hyvä ottaa siihen synnytykseen valmistautumiseen niin tavalla tai toisella mukaan. Että yllättävän paljon ihan yleisessä puheessa näkee ja omankin työn kautta sitä, että sitä ei välttämättä edes ajatella. Että lapsi vähän niin kuin on semmoinen erillinen osa ja sitten valmistaudutaan synnytykseen, mutta tavallaan se kuitenkin lapsi on ihan yhtä lailla mukana siinä, tiedätkö, perheyhteisössä ja sitten se, että itse mä niin ajattelen henkilökohtaisesti sen niin, että jos mä haluan muuttaa synnytyskulttuuria, niin se ei riitä, että meillä on tämä podcast ja me täällä puhutaan ihmisille, vaan kyllä se sitten niin näkyy ihan siinä kaikessa elämässä, myös omien lasten kanssa ja varsinkin kun hekin on tosi kiinnostuneita, niin sitten sen niin sanallistaminen ja mukaanottaminen ja toivottavasti se jollekin toimii myös esimerkkinä, että näinkin voi, tiedätkö, toimia, lasten kanssa voi puhua synnyttämisestä ja se on tiedätkö ihan ok, että siinä ei ole mitään semmoista niinku sensuroitavaa. Niinpä. Ja ehkä se onkin ylipäätänsä siinä, että ihan sama mitä tekee, että onko se, että ne tekee itse ruokansa, pesee itse hampaansa, pukeutuu itse, mutta että heidät voi ottaa mukaan ihan kaikkeen ja kysyä, että haluaisitko sä osallistua tähän? Ja miltä osin sä haluaisit osallistua. Niinpä. Ja sitten tavallaan esimerkiksi verihän on lapsille sellainen, että meidänkin lapset haluaa aina laastarin. Niin toi on ehkä meidän suurin semmoinen keskustelun aihe, että kun ei mun pimppiin laiteta mitään laastaria. Ja he yhdistää nyt siihen istukan irtoamiseen sen veren. Ja toki eihän sitä verta nyt kuuluiskaan tulla siinä niin kuin avautumisvaiheessa. Mutta se, että mihin se tavallaan veri milloin sitä tulee ja kuinka paljon ja miten ne reagoi siihen, niin tommoset voi olla semmoisia ennakoitavia myös. Niin. Koska sinne ei sitä laastaria niin kuin laiteta. Niin. Mutta sitten joku istukka taas on aika konkreettinen, että meillä on tälläkin hetkellä pakkasessa istukka, että ne niin kuin tietää sen ihan vaan sen olemassaolonkin vuoksi, että tämä on istukka. Joo, toi. Niin. Mä en tiedä muistaako meidän lapset enää istukkaa. Me tehtiin silloin nuoremman kanssa just esikoisen kanssa se Lensroski sairaalassa ja sitten Kuopuksen kanssa, niin se, sit kun hän täytti niinku 1 vuotta, niin me haudattiin se. Mutta ennen sitä niin me sitten yhdessä tutkailtiin ja tehtiin istukkaprinttejä ja sitten siitä sai ihan kivoja räpsyjä. Mutta se oli myös hauska jotenkin, että miten silloin se 1-vuotias käyttäytyi se istukan kanssa. Että kyllähän se oli tosi kiinnostunut ja meni sitä koskea. Ja sitten mä mietin, että voikohan sillä olla vielä joku, tiedätkö, muistijälki jossain, tiedätkö, kun se on kuitenkin masussa puristellut sitä napanuoraa. Koska sitten se teki kuitenkin sille napanuoralle sellaista liikettä. Niin mä mietin, että muistaakohan se vielä, että tämä on, tiedätkö, ollut mun kaveri joskus. Niin. Ja mä tykkään kyllä istukoista, ne on mun juttu. Niin, sä oot kyllä semmoinen istukkakuiskaaja. Mä oon jopa kirjoittanut mun synnytyslistaa. Mä en tiedä, että oon sä lukenut sitä, mutta siellä lukee. Kyllä mä sen luin, mutta mä en muista sitä istukkakohtaa. Siellä oli, että jos jostain syystä se istukan syntyminen kestää, niin Pinja voisit kertoa, mitä tehdään. Puoliksi läpällä, mutta puoliksi mä ajattelin, että sun intuitio on niin vahva istukoiden suhteen. Totta. Niin antaa mennä. Mutta mites, onko sulle lapsuudessa puhuttu synnyttämisestä mihin sävyyn, nyt kun mentiin tähän keskusteluun? Niin? Joo, siis mä rupesin ihan miettimään, että kun meillä on 3,5 vuotta eroa mun siskon kanssa, että muistaaks mä niinku sitä aikaa, kun mun äiti on odottanut mun siskoa ja tälleen, niin en mä kyllä niinku muista sitä. Et mä oon nähnyt paljon kuvia mun äidistä odottajana, mikä oli ihanaa, että sillä oli iso merkitys. Että ehkä tästä tulee sitten se odotusajan hyvinvointi ja odotusajan kuvaston merkitys myös, koska sehän on sitä niin kuin synnytykseen valmistavaa. Ja mä muistan, että mun äiti oli niin upea. Että ehkä mä oon miettinyt, voiko se olla, että sen takia mä vaan niin kuin rakastan olla raskaana, kun mä jotenkin näen mun äidin kauneuden. Siis mä oon tullut tämmöiseen lopputulemaan, koska mä näen nyt ilmielävästi, miltä mun äiti näytti ja mitä sillä oli päällä. Jopa sen niin kuin alusvaatteet ja sen mahan muodon ja kaiken ton.
Mutta sitten niitä itse synnytyksiä, niin niitä mä en muista. Tai siis synnytystä, sitä mun siskon syntymää tai mitään siihen liittyvää. Mä oon ollut 3,5. Silleen se on harmi, että jos miettii näitä meidän lapsia, mä en oikeasti tiedä muistaaks ne. Niin. Niin. Niinpä. 5-vuotias ehkä saattaa jo jotain muistaa, mutta 3-vuotias ei välttämättä. Niin jos et säkään muistanut. Niin, eikä meidän 2-vuotias, tai silloinhan oli vuosi ja 8 kuukautta, kun mä kotisynnytin, niin ei hän muista. Niin. Niinpä, toi on kyllä. Meillä kyllä muistaa meidän 5-vuotias sen, että hän on hypännyt sinne ammeeseen uimaan. Mutta voiko se olla se synnytyskuvasto? Se voi olla se synnytyskuvasto, koska me ollaan katsottu kuvia ja sitten hän on siellä niin kuin nähnyt itseensä. Joo. Ja kyllä he kans kysyy sitä, että minkä takia esikoinen on syntynyt sairaalassa ja miksi toinen syntyi kotona. Ja sitten he on vähän ihmetellyt, että oliko siinä ekas jotain, kun on oltu sairaalassa. Mutta noista saa tosi hyviä keskusteluita, koska sitten taas jos mä mietin, niin ei mä oon meidän perheen nuorin. Meillä on tosi pieni perhe. Että ensimmäinen vauva, jonka kanssa mä oon saanut olla tekemisissä, oli mun ystävän lapsi silloin, kun me ollaan oltu parikymppisiä. Niin mulla ei oikeasti ole nuoruudesta minkäänlaista kokemusta synnytyksistä, odotusajasta, niin kuin mitään. Että kyllä se on kaikki tässä niin, aika sääli. Niin onkin. Se olisi voinut muuttaa. Toki hyvä susta tuli noinkin. Niin. mutta et se olisi voinut alkaa nuorempana jollain lailla. Niin. Se suhtautuminen, semmoisen hyvän levittäminen. Niin. Tai jotenkin. Myöhäisherännäinen. Niin. Mutta mulla on siitä jotenkin äidin odotusajasta sellaiset kauniit muistot ja ne varmasti vaikuttaa siihen mun omaan näkemykseen odottajista ja odottamisesta. Ja jotenkin se on kyllä ihanaa, miten paljon mä oon saanut palautetta jotenkin tästä. Tai että ihmiset kehuu niin vuolaasti, ihan tuntemattomatkin. Että kun mä näytän niin hyvältä tai joku energia on hyvä tai tämmöistä. Niin kuin odotusaikana. Juu. Joo. Ja kaikki kysyy koko ajan vointia. Nyt mä en jo skippailen sitä kysymystä, kun mä voin niin hyvin. Että mä oon jo ihan silleen, että puhutaan jostain toisesta aiheesta. Mutta sitten se synnytys, sitä en muista. Mutta mä oon kyllä nähnyt lapsia ja vauvoja. Että me ollaan toki oltu ensimmäisiä aika lailla, ketkä on saanut mun vanhemmat niin kuin mut aika nuorena. Niin se on sitten pikkuhiljaa kehittynyt, mutta mulla on ollut paljon serkkuja ja näin. Niin mä luulen, että sitä kautta jotenkin on jäänyt semmoinen hyvä mieli siitä synnyttämisestä. Ja totta kai sitten semmoista ylisukupolvisuutta on paljon ja meillä on omia haasteita ollut tavallaan raskauksissa ja synnytyksissä. Esimerkiksi on ollut keskosuutta, perätilaa, ainakin noin 2. Ja sitten siellä on se astma, ja mä oon miettinyt itse asiassa nyt ton astman takia, että mä en varmaan tekisi mun omasta istukasta kapseleita sen takia, että mä en tavallaan haluaisi lisätä sitä lääkeainetta mun kehoon, koska sitä siellä kuitenkin on. Että semmoisen terveen, hyvän istukan, täysin lääkkeettömän ihmisen, niin semmoista mä voisin suositella kapseloitavaksi. Mutta en välttämättä omaani, mikä on kyllä sääli. Mutta joo. Se ehkä mulla tosta aiheesta nyt nousi. Tiesitkö muuten, että istukasta tehdään ehkäisy, tai istukkahormonia käytetään ehkäisyvalmisteissa? Ai jaa. Tämä oli joku. Mutta miten tätä istukkaa käytetään kaikkialla, mutta sitten ne vaan heitetään sinne roskiin? Mä oon miettinyt tota samaa. Et eikö niille sit ole joku semmoinen luota, vai pitääkö sun täyttää johonkin maisaan tai johonkin semmoinen silleen luovutaan istukkani? Siis että se täpätä joku kohta. No en mä ainakaan huomannut. Siis luulisin, että se tulisi neuvolassa joku raksioutuun kohta. Mutta mitkä istukat siellä kulkee? Kun mullakin on tosiaan istukkaa mun silmässä, niin kenen istukkaa ja miten? What's the story behind that placenta? Onko se, kato sitten, että näillä jotain tämmöisiä tutkimusryhmiä? Näillä. Ai niin, että ne osallistuu johonkin. Niin, mä mietin, että voisiko se olla joku tämmöinen, että osallistut tutkimukseen, jossa sit hyödynnetään. Sinun istukkaasi. Totta, ja sittenhän niiden pitää varmaan syödä aika terveellisesti. Että jos mä mietin ylipäätään siittiöitä ja siis sperman luovuttajia, niin niillähän on tosi tarkat kriteerit. Niin, että voisiko tuossa istukaskin olla joku sellainen. Niin. Että kenenkä vaan istukkaa nyt sori kelpaa, että sulla on raskausdiabetes. Niin. Voisi kuvitella. Totta. Onko tämä istukka meidän closer of the day? Onko tämä closer of the day? Ehkä se voi olla closer of the day. Mutta tällaista. Tämä on siis mun mielestä on ihanaa, että meillä on messissä meidän lapset tässä odotusajassa ollut. Ja tämä on kyllä sellainen aihe, mistä mielellään juttelee. Ja vaikka ei ole todellakaan mikään lasten seksuaalikasvatuksen maisteri, niin omakohtaisen kokemuksen kautta pystyy
jotenkin jakaa ja antaa vertaistukea. Ja sitten tässäkin mä sanoin se, että jos on omasta lapsuudesta minkä näköisiä esimerkiksi vielä niin kuin seksuaaliväkivaltatilanteita tai mitään, mikä voisi tavallaan vaikuttaa sit siihen suhteeseen ja omien lastensa kasvatukseen, niin ottaisin kyllä huomioon ja niin kuin jo ennen sitä omaa raskautumista, niin kävisin sitten juttelemaan ammattilaisen kanssa, jotta sitten tavallaan ei siirrä sitä kuormaa niihin lapsiin. Se on kyllä totta ja ihan myös niin kuin omaa synnytystään ajatellen, niin toihan on tosi tärkeä aihe, koska sit synnytys on se, missä niinku tommoset vaikka seksuaalitraumatkin saattaa herkästi nousta pintaan ja vaikuttaa siihen synnytyskokemukseen tai synnytyspelkoihin ylipäänsä, saati sit siihen, että ne lähtee siellä niinku kulkee omien lasten mukana. Kyllä, tai joku synnytysväkivaltahan voisi tulla, että sit se voisi nostaa sen niin kuin synnytyksen aikana. Niin, kyllä. No mistä sitten kannattaisi lähteä etsiä neuvoa? Tähän loppuun mä mietin, kun mä halutaan aina ratkaista asiaa, että sit jos jollain on vaikka seksuaali. Kyllä mä luulen, että googlettamalla löytyy ihan tuohon niin spesifik tuohon aiheeseen. Niin seksuaalineuvonta tai joku tämmöinen voi olla, mutta on ihan varmasti erikoistuneita terapeutteja myös. Että se riippuu varmasti siitä niin aiemman seksuaaliväkivallan niin kokemuksesta tosi paljon. Kyllä. Ja sitten totta kai ihan kyllä mä niin tuossa tapauksessa ottaisin kätilön tai doulan kanssa, jolla on myös sitä niin seksuaalikasvatus tai niin seksuaalineuvojan taustaa. Niin myös valmistautuin siis itse siihen niin kuin synnytykseen. Mutta sen mä ottaisin sitten niin odotusaikana. Niin. Mutta jos mä mietin tavallaan ennen sitä, kun odottaa vauvaa, niin sitten mä kyllä, että tietysti vaikka joku Kelan kuntoutuspsykoterapia 3 vuotta voisi olla aika hyvä, jos se on niin kuin oikeasti elämää haittaava. Ja sitten sieltä semmoinen terapeutti, joka on spesifik. Niin kuin, ja sitten odotusaikana, niin kuin sanoit, niin doula tai yksityinen kätilö tai näin, niin niinpä. Sillä pääsee pitkälle. Kyllä. Hyvä. Mutta näihin sanoihin ja tunnelmiin. Seuraavan kertaan. Moikka!